Anne Salonen täältä THL:stä ja työskentelen rahapelaamiseen liittyvien väestökyselyiden parissa. Olen 6. vuotta täällä töissä rahapelitutkimuksen tiimoilta. Mun aihe tosiaan tänään on tämä suomalaisten rahapelikulutus. Ja nyt mut puuttuukin tämä pointteri. Pieni hetki. Se on karannut. Eli tästä taustasta sen verran, että Suomessa maailmanlaajuisestikin verrattuna niin pelataan tosi paljon. Ja myöskin koko maailman vertailuissa niin rahapeliongelmien esiintyvyys on Suomessa kaiken kaikkiaankin jokseenkin keskitasoa. Ja rahapelaaminen olennaisesti tietysti siihen liittyy raha ja kulutetaan rahaa ja aikaa. Ja tosiaan maailmalla näitä rahapelaamisen motivaatiotekijöitä on kartoitettu jo aikaisemminkin, mutta että toissapäivänä meillä julkaistiin meidän rahapelikyselyn tulokset, joiden perusteella vahvistui, että rahan voittaminen on meidänkin suomalaisten keskuudessa se keskeisin motiivi pelata rahaa. Me tiedetään, että suuri rahapelikulutus liittyy rahapelihaittoihin. Toisaalta kaikki, jotka kuluttaa rahaa paljon, ei koe haittoja. Et osa porukasta, vaikka ne pelaa paljon rahallisesti, niin niillä on niin sanotusti varaa pelata. Ja heillä ei välttämättä ole myöskään niin sanottuja riippuvuuden oireita. Toisaalta taas osa porukasta pelaa vähän, mutta että tämmöiseen niin rahallisestikin vähäisempäänkin tai satunnaiseen pelaamiseen saattaa liittyä haittoja. Eli tavallaan tämä kulutus ja haitat ei mene täysin yksi yhteen edes taloudellisten haittojen kanssa. Perinteisesti tätä kulutusta on katsottu ihan sellaisenaan, että paljonko henkilöt kuluttaa pelaamiseen, mutta että nämä viimeaikaisimmat tutkimukset, erityisesti just haittan näkökulmasta, niin on ruvenneet korostamaan sitä, että tätä kulutusta olisi syytä tarkastella suhteessa pelaajan tuloihin. Ja näissä kansainvälisissä tutkimuksissa se on tyypillisesti tehty sillä lailla, että kulutus suhteutetaan koko talouden tuloihin, mutta että nämä meidän suomalaiset tutkimukset, niin meidän fokus on ollut mieluumminkin niin, että se suhteutetaan sen vastaajan henkilökohtaisiin tuloihin, nettotuloihin nimenomaan. Ja tosiaan meidän pelitiimin työ ja tämä tutkimus, niin tämä on STM:n toimeksianto ja rahoitus tulee myös sosiaali- ja terveysministeriöstä ja tämä työ pohjautuu tosiaan arpajaislain velvoitteeseen seurata rahapelihaittoja ja tutkia niitä. Tässä on tämmöinen dia, jossa on kuvattu pohjoismainen vertailu rahapelaamisen yleisyydestä. Mä olin mukana semmoisessa työryhmässä ja viime keväänä me koottiin ja tehtiin mahdollisimman vertailukelpoisia lukuja eri pohjoismaiden kesken. Ja niin kuin te näette, että rahapelaaminen on Suomessa kaikista yleisintä kaikista näistä pohjoismaista. Ja tosiaan suomalaisten rahapelikulutus on myöskin niin kuin ihan maailmanlaajuisesti kärkiluokkaa. Jos sitten verrataan näitä rahapeliongelmia ja riskitasolla pelaamista Suomessa, niin Suomi pääsee kärkeen myös vähintään riskitasolla pelaavien osuudessa. Eli tämä on semmoinen dia, mihin on koottu tosiaan viime keväänä ikään kuin tuoreimmat tulokset kaikista Pohjoismaista ja tällä samalla mittarilla on sitten yhtenäistetty tämä asteikko, että nämä Suomen luvut näyttää vähän erilaisilta kuin meidän väestöraportissa, mutta se johtuu, että tässä vertailussa on käytetty niin sanottua alkuperäistä pisteytystä ja sen takia tosiaan luvut on hieman erilaiset, mutta tulos on sama kuitenkin. Ja tässä on tosiaan meidän 2 päivää sitten julkaistut kuvat siitä, että mikä se olisi se tavallisin pääasiallinen syy, miksi ihmiset pelaa. Ja niin kuin te näette, meillä oli tässä rahapelikyselyssä 2 erillistä aineistoa. Toinen oli tämmöinen väestöpohjainen aineisto. Se kerättiin Pirkanmaalta, Uudeltamaalta ja Kymenlaaksosta. Eli tuo väestökysely 5805 pelaajaa viittaa siihen. Ja sitten tämä peliklinikan kysely on sitten kerätty Helsingissä toimivalta peliklinikalta. Ja tosiaan siihen on vastannut nimenomaan henkilöitä, jotka on hakeneet apua omaan rahapeliongelmaan. Eli molemmissa näissä aineistoista yleisin syy pelata oli tuo rahan voittaminen, eli lähes puolet. Näissä muissa motivaatiotekijöissä oli sitten
eroja näiden kahden aineiston välillä. Ja tässä tutkimuksessa tosiaan tarkoituksena on nyt katsoa, että miten tämä suomalaisten rahapelikulutus jakautuu kaiken kaikkiaankin, ja myös katsoa sitten, että miten tämä kulutus jakautuu erityisesti eri sosiodemografisten taustatekijöiden mukaan, koetun terveydentilan mukaan ja sitten ihan rahapelaamisen osallistumiseen mukaan. Ja nämä tulokset perustuu ensisijaisesti tähän suomalaisten rahapelaaminen 2015 aineistoon, mutta muutamia tuloksia esitän sitten tästä ihan tuoreestakin aineistosta. Ja tosiaan tämä suomalaisten rahapelaaminen väestökyselyaineisto, niin siitä on julkaistu tuo raportti, mikä näkyy tuossa kuvassa pari vuotta sitten, ja sen jälkeen tästä rahapelikulutuksesta on kaksi tämmöistä jatkoanalyysiartikkelia, ja tuossa on niiden viitteet. Ja tässä on tosiaan ollut mukana sitten 15-74-vuotiaita suomalaisia, toi 4500, ja tämä oli tämmöinen tietokoneavusteinen puhelinhaastattelu. Sen lisäksi meillä on nämä tosiaan vastikään julkaistut rahapelikyselyn aineistot, ja näistä tosiaan on olemassa verkkoraportit ihan kaksi päivää sitten julkaistut myös netissä, että jos nämä kiinnostaa teitä, niin nämä on kaikille ladattavissa netistä. Ja tosiaan tässä rahapelikyselyssä oli nämä kaksi näkökulmaa, eli tämä ihan väestön näkökulma ja sitten tämä peliklinikan asiakkaat. Ja väestökysely toteutettiin sitten verkko- ja postikyselynä, ja siihen osallistui 7183 vastaajaa. Ja peliklinikan kyselyyn vastasi sitten kaiken kaikkiaan 119 peliklinikan asiakasta. Ja nämä asiakkaat olivat tosiaan kaikki sellaisia, jotka olivat hakeneet apua nimenomaan omaan rahapeliongelmaan. Eli tässä ei ole mukana niin kuin läheisiä lainkaan. Meidän kyselytutkimuksen perusteella ton suomalaisten rahapelaamisen kokonaiskulutus oli toi 1487 miljoonaa euroa vuodessa. Ja tuossa ylempänä on luku, mikä on ikään kuin peliyhteisöjen raportoima, ja niin kuin huomaatte, niin kyselytutkimuksen perusteella saatu luku on pienempi, ja tässä on nyt täysin sama idea, mitä äsken oli puhe, että mitä muidenkin päihteiden osalta tiedetään, eli että on tapana raportoida vähemmän kuin mitä käytetään, ja tämä tiedetään ihan rahapelitutkimuksessa, kun verrataan esimerkiksi kyselytutkimusten aineistoja, vaikka peliyhtiöiden keräämää tietoa, niin ihmiset raportoivat tyypillisesti, että he ovat voitolla ja sitten summat on pienempiä, mitä todellisuudessa pelaavat. Ja erityisesti mitä enemmän pelaavat, niin sitä todennäköisemmin se summa ei täsmää sen kerrotun summan kanssa. Että tästä julkaistiin just vastikään yksi norjalainen tutkimus, jossa verrattiin sitten kyselytutkimuksen tuloksia sitten ihan peliyhtiön dataan. Ja tämän tutkimuksen perusteella nämä pelaajat pelasivat keskimäärin 9,5 euroa viikossa. Tämä luku on pikkusen alhaisempi kuin raportissa, johtuen siitä, että näissä jatkoanalyyseissä niin me ollaan huomioitu tämä pelaamisen useus, jonka seurauksena sitten tämä summa pyöristyy vähän alaspäin. Ja käytännössä se tarkoittaa sitä, että väestötasolla niin melkein 500 euroa vuodessa kukin pelaaja pelasi. Ja siitä huolimatta, että se oli melkein 10 viikossa, niin kuin näkyy tuossa kuvassa, niin että henkilöt, jotka pelasivat sitten useita kertoja viikossa, niin heidän summa oli sitten toi nelinkertainen, että pelaamisen useus vaikutti siihen, että kuinka paljon henkilöt pelasivat. Ja tosiaan miehet pelasivat selvästi naisia enemmän, että miehet keskimäärin 13 euroa viikossa ja naiset 5. Sitten me katsottiin, että miten tämä jakautuu, tämä kokonaiskulutus niin kuin näiden vastaajien kesken. Ja todettiin, että 5% kaikista pelaajista tuotti puolet suomalaisten rahapelaamisen kokonaiskulutuksesta. Ja sitten jos katsotaan tätä 5% ja näitä vastaajia, niin kukin näistä tähän 5% kuuluvista vastaajista pelasi noin 4600 euroa vuodessa per pelaaja. Ja käytännössä tuommoinen lähes neljännes pelaajista tuotti 80% suomalaisen rahapelaamisen kokonaiskulutuksesta. Ja tässä tämä sama tulos on sitten ihan kuviona, että näette, miten toi kokonaiskulutus kumuloituu sitten vastaajilla. Että pieneltä porukalta tulee niin kuin suuri osa rahasta. Ja niin kuin mä äsken jo mainitsin, niin miehet kulutti enemmän kuin naiset. Eli 3/4 potista tuli miehiltä ja 1/4 naisilta. Ja vaikka väestötasolla tiedetään, että niin rahapelaamisen useudessa
pelityyppien määrässä rahapelikulutuksessa on eroja niin, että miehet pelaa enemmän kuin naiset, mutta että sitten jos katsotaan tätä peliklinikan aineistoa, jossa on näitä hoitoon hakeneita asiakkaita, niin siellä nämä sukupuolierot häviää ja vaikuttaa siltä, että kun henkilö menettää pelaamisen hallinnan, niin myös nämä sukupuolierot häipyy. Sosiaaliryhmittäisiä eroja tarkasteltaessa ikäryhmissä oli eroja naisten ja miesten välillä. Et kaiken kaikkiaankin tuossa 25-vuotiaiden ja sitä vanhempien ryhmässä ja 50-vuotiaiden ryhmässä pelattiin paljon, mutta tämä jakauma meni niin, että jos katsottiin naisia, niin 55-64-vuotiaat naiset kulutti 44% naisten kokonaiskulutuksista ja miehillä tämä luku, vastaava luku oli 23. Ja sitten taas miehillä niin tämä suurin ryhmä oli tuo 25-34-vuotiaat, jotka kuluttivat 27% miesten kokonaiskulutuksesta. Ja naisilla sitten vastaavasti tämä ikäryhmä kulutti vain tuon 8%. Kaiken kaikkiaankin suurin osa rahasta tuli työssä käyviltä, mutta että toisaalta lähes kolmannes tuli sitten eläkeläisiltä, työttömiltä tai lomautetuilta. Ja me tiedetään, että kansainvälisten tutkimustenkin perusteella, että ne, joilla on suuremmat nettotulot, niin kuluttaa enemmän. Mutta toisaalta meidän tutkimus osoitti sen, että henkilöt, että jos katsottiin tätä kulutusta suhteessa tuloihin, niin henkilöt, joilla oli pienemmät tulot, niin kulutti sit suuremman määrän tuloistaan. Eli tässä näkyy nyt tämä kulutuksen jakauma eri ikäryhmissä, että niin kuin näette, niin naisilla tosiaan toi 25-34-vuotiaiden ryhmä nousee ja sitten miehillä 25-34-vuotiaiden ikäryhmä ja naisilla sitten toi 55-64-vuotiaat, mutta toisaalta, että jos ajatellaan naisten kulutusta, niin 63% kokonaiskulutuksesta tulee päälle 55-vuotiailta. Ja tässä näkyy nyt se, että toi oranssi viiva kuvaa sitä, että kuinka paljon henkilö kuluttaa rahoihin euroissa. Ja näkyy, että mitä suuremmat nettotulot, niin sitä enemmän kuluttaa. Mutta sitten taas toisaalta, että kun se suhteutetaan nettotuloihin, niin että mitä pienemmät tulot, niin sitä suuremman osan tulosta sitten henkilö kuluttaa. Sitten katsottiin myös muutamia terveydentilaa kuvaavia muuttujia. Ja tämä tutkimus osoitti sen, että henkilöt, jotka kokee oman terveydentilansa heikoksi tai huonoksi, niin kuluttaa jopa 8% tuloistaan, kun hyväksi terveydentilansa kokeneet pelas sitten vain tuon 2% tuloistaan. Ja myös katsottiin psyykkistä kuormittuneisuutta ja sitä mitattiin tuolla Mental Health Inventorilla. Ja henkilöt, jolla oli tätä psyykkistä kuormittuneisuutta, niin he käyttivät myöskin jokseenkin suuren osan tuloistaan rahapelaamiseen. Sama juttu myöskin alkoholin riskikäyttäjät Audit-C:llä mitattuna ja myös päivittäin tupakoivat. Että he pelas enemmän kuin vastaavat ei-käyttäjät. Kaikista merkittävin tekijä, mikä tuohon rahapelikulutukseen liittyy, oli kuitenkin tuo rahapelaamiseen osallistuminen. Eli että henkilöt, jotka pelasivat usein, erityisesti just päivittäin tai useita kertoja viikossa, tai sitten henkilöt, jotka pelasivat monia pelityyppejä, niin he kulutti niin kuin enemmän kuin muut. Ja sitten usein just liitetään tämä pelaaminen tuonne internettiin, ja toki internet on riski rahapelihaittojenkin näkökulmasta, mutta tämän tutkimuksen mukaan melkein puolet rahapelikulutuksesta tuli henkilöitä, jotka pelasivat pelkästään niin sanotusti kivijalassa, eli tuolla jälleenmyyntipisteissä ja peliyhtiöiden pelipisteissä. Ja melkein neljäsosa rahasta tuli pelaajilta, joilla oli rahapeliongelma. Et kansainvälisissä tutkimuksissa tämä on arvioitu, että 15% jopa 50% rahasta tulee henkilöitä, joilla on rahapeliongelma. Mutta tässä aineistossa se oli nyt toi 23%. Ja tässä näkyy sitten tämmöisellä SOX-mittarilla, jolla mitataan rahapeliongelman vakavuutta, niin näkyy, että mitä vakavampi rahapeliongelma, niin sitä enemmän nämä henkilöt kulutti. Ja tämä musta
viiva kertoo sen, että kuinka paljon suhteessa tuloihin, ja niin kuin näkyy, niin tuo 5 pistettä kuvaa niin kuin todennäköistä rahapeliriippuvuutta, ja henkilöt, jotka luokittu todennäköisiksi rahapeliriippuvaisiksi, niin kuluttivat jopa 17% tuloistaan. Ja tässä vielä viimeisimmät tulokset sitten tästä meidän uudesta tutkimuksesta. Tässä on suhteutettu sitten haittojen määrä tämmöisellä 72 mahdollista haittaa kuvaavalla mittarilla. Ja niin kuin näkyy, niin myös tämä haittojen määrä kasvaa kulutuksen kasvaessa. Ja tyypillisimmät nämä haitat tässä väestökyselyn puolella oli nimenomaan nämä taloudelliset haitat ja myös tunne-elämän haitat. Mutta että myöskin henkilöille, jotka kuluttaa vähemmän tai pelaa harvemmin, niin hekin kokee rahapelihaittoja. Ja tässä vielä viimeinen slaidi, jossa mä ihan laskin tällaiset lukemat siitä, että tämän meidän tuoreimman tutkimuksen mukaan meillä tähän väestökyselyyn vastasi 5805 pelaajaa, ja he kulutti tosiaan tuon 10,5 € viikossa, ja mä laskin, että tähän väestökyselyosuuteen vastaajat oli kuluttanut noin melkein 3,2 miljoonaa vuodessa rahapelaamiseen. Sitten mä laskin vastaavat luvut näille Peliklinikan tutkimukseen osallistuneille 114 vastaajalle, ja heidän kuluttama kokonaisrahamäärä oli toi melkein 2,8 miljoonaa. Eli jos te katsotte näitä kahta näkökulmaa, niin aika lähelle 3 miljoonaa menee näiden molempien porukoiden rahapelikulutus. Ja vahvistaa just sitä ajatusta, että kyllä se raha hyvin pitkälti tulee myöskin henkilöiltä, jolla se hallinta on menetetty. Ja tässä vaan yhteenvetona tosiaan, että se 5% kulutti puolet rahasta. Ja miehet oli todennäköisiä kuluttajia. Ja sitten oli nämä 2 ikäryhmää, jossa tosiaan nuorimmassa painottu ne miehet ja tuossa vanhemmassa sitten naiset. Ja tosiaan vaikka työssä käyviltä tulee valtaosa rahasta, niin myöskin sitten lähes 1/3 tulee sitten eläkeläisiltä, työttömiltä tai lomautetulta. Ja sitten myös se, että lähes 1/3 rahasta tuli henkilöiltä, jotka käytti alkoholia riskitasolla, ja melkein 1/3 henkilöiltä, jotka käytti tupakkaa päivittäin. Ja sitten tosiaan nämä rahapelaamiseen osallistumista kuvaavat muuttujat oli tosi merkittäviä. Ja sitten kun me laitettiin nämä samat muuttujat myös malliin, niin nämä samat muuttujat olivat edelleen merkittäviä. Kiitoksia. Kiitoksia, ja kommentti on tilattu sosiaali- ja terveysministeriöstä Mari Pajulalta, ja Marilla on taustaa myöskin tuolla peluuri auttava puhelin puolella. Kuinka kauas mä menen? Miksi mä istumaan? Vieressä? Okay. Joo, kiitoksia tosiaan. Sosiaali- ja terveysministeriöstä tulen tänä päivänä. Taisi olla niin, että silloin kun Tuukka kutsun laittoi, niin olin vielä tuolla peluurissa ja tässä esityksessäkin mainitulla Peliklinikalla työskentelin. Eli vähän eri tavoin käytäntöä edustin silloin, mutta nyt sitten tästä näkökulmasta muutamia kommentteja tähän. Eli kiitos ensinnä tosi paljon uutta, hyvää ja tärkeää tietoa tämän käytännön toimenpiteiden tueksi tulee myös tästä tutkimuksesta ja näistä tutkimuksista, mitkä tässä nyt nostit esille. Ja semmoinen oikeastaan tämän käytännön toimenpiteiden kannalta mielenkiintoinen asia mun mielestä on se, että itse asiassa kaikkinensahan koko rahapelihaittakysymys on tullut esille, ja sitä on lähdetty tutkimaan vasta suhteellisen myöhään 2000-luvulla, ja tämä kulutuksen keskittyminen on semmoinen asia, mihin ollaan jossain määrin, se on ollut meillä jo tiedossa. Tiedossa kuitenkin useamman vuoden, taisi olla vuoden 2007 julkaistun väestökyselyn perusteella, jossa itse asiassa Tuukka, tai silloin Tuukalla on menneisyys myös rahapelien parissa, tilasit silloisen väestökyselyn aineiston perusteella nämä vähän vastaavat kulutusluvut, ja silloin jo tuli esille tämä vahva keskittyneisyys rahapelikulutuksessa. Ja se on ollut hyvin vähällä huomiolla sen jälkeen, ja siinä on myös tietysti mukana sitä, että myös sitten peliteollisuus on
ehkä pitänyt osaltaan yllä sitten ajatusta siitä, että meillä on kuitenkin suhteellisen laajalta osalta väestöä tulee se kulutus, niin kuin tietysti onkin niin kuin näissä dioista tuli esille, että se 80% suomalaisista pelaa, mikä on suurin prosenttiosuus sitten vaikkapa kun verrataan muihin Pohjoismaihin, mutta se on niin kuin oma mielenkiintoinen kuvionsa, että tämä miten asiat, jotka on totuttu mieltämään jollain tavalla, että miten niiden se käsityksen muuttuminen laajemmalti, että se on ollut tämä keskittymisasia pienen piirin tiedossa, mutta että laajemmalti käsitysten muuttuminen sitten vie aikaa. Aikaa ja varmaan on niin kuin, varmasti sitä puhetta on tosiaan pidetty yllä tästä laajan ja maltillinen pelaajakunta on se mihin veikkaus on asettanut tavoitteekseen, mihin se pyrkii ja myös aktiivisesti pitänyt yllä ajatusta siitä, että näin se myös menee. Ja mediassa ei ole kauheasti rahapelihaitoista keskusteltu, paitsi täydellisen poikkeuksen siihen tekee nyt sanotaan viimeiset noin 1,5 kuukautta, jolloin tässä on enemmän kuin koskaan historiassa käyty nyt keskustelua rahapelihaitoista mediassa. Ja itse asiassa tämän keskustelun yhtenä vahvana käynnistäjänä oli Helsingin Sanomissa julkaistu artikkeli, jossa Pekka Sulkunen vielä julkaisemattomasta tutkimuksesta, eurooppalaisesta tutkimuksesta toi esille tätä kulutuksen keskittymistä ja sitä, että kuinka nämä tuotot tulee sitten vähempi osa siltä henkilöiltä. Mutta miten sitten tai millä tavoin tämä niin kuin käytännön tasolla tulisi reagoida näihin tuloksiin. Tässä on tietysti todella merkittävästä asiasta kyse, ja se ei ole, meillä on ehkä voi sanoa, että tämmöinen se nyt vaan on niin asenne ehkä ollut vallalla, että on rahapelaamista paljon verrataan sitten alkoholipuoleen ja on esimerkiksi kommentteja siitä, kuinka että näinhän se menee, että kulutus keskittyy myös alkoholipuolella, että tämä ei välttämättä ole sellainen asia, millä me mitään voidaan, mutta itse ainakin ajattelen että meiltä löytyy keinoja, niin kun koko rahapelijärjestelmän tavoitteeksi on asetettu vahvasti se, että me jatkossa pyritään ehkäisemään haittoja tehokkaammin ja etsitään niitä keinoja, millä me voidaan haittoja ehkäistä ja vähentää. Ja tämä on ehkä semmoinen kokonaisuus, missä nyt sit nimenomaan tässä omassakin uudessa roolissa on niin kuin helpompi kommentoida tätä lisäsäätelytoimet ja haittojen ehkäisy on sitten se kohta, missä löytyy niitä paikkoja, missä tähän asiaan päästään reagoimaan. Ja nyt meillä on kaksivaiheinen arpajaislain uudistus käynnissä, jossa nyt odotellaan sitten kakkosvaihetta, ja sosiaali- ja terveysministeriö on THL:ltä tilannut ja ottanut vastaan kaksi tämmöistä asiantuntijatyönä valmisteltua raporttia, jossa toisessa jäsennellään tämmöisiä sääntelytoimenpiteitä tehokkaita haittojen ehkäisyn tehostamiseksi, toisessa sitten haittojen ehkäisevän työn ja hoidon järjestämistä tulevaisuudessa. Ja yhtenä nostona näistä raporteista tähän liittyvänä käytännön toimenpideehdotuksena nyt nostasin sen ehdotuksen, jossa nostetaan esille, että tätä rahapelien maantieteellisen keskittymisen ja sijaintipaikkojen rajoittaminen pitäisi nostaa yhdeksi toimenpiteeksi. Se on semmoinen asia, millä me pystytään, että itse asiassa me voidaan joko niin kuin vahvistaa sitä käytännön politiikalla tai vähentää, että tämä on ehkä hyvä esimerkki siitä, miten meillähän on
perinteisesti ollut hyvin peliyhtiöillä, tai ennen siis oli RAY, Veikkaus ja Fintoto, kolme pelitoimijaa, ja nyt tämän vuoden alusta siirryttiin malliin, jossa meillä on yksi Veikkaus, joka järjestää kaikki rahapelit niin Veikkauksella ja vanhoilla pelitoimijoilla on ollut varsin autonominen asema, ja meillä ei ole ollut myöskään sitten, ei ole ollut tutkimusdataa eikä tietoa tästä rahapelien tarjonnan keskittymisestä riittävällä tasolla. Että nyt me jo jonkun verran tiedetään, että esimerkiksi asuinalueille, jotka on eriytynyt huonommassa asemassa olevat ihmiset, saavuttaa rahapelit paremmin kuin keskimäärin. Ja tämä on semmoinen, mistä me tarvitaan lisää tutkimustietoa, ja mikä on semmoinen asia, millä me pystytään konkreettisesti sitten todennäköisesti vaikuttamaan tähän keskittymiseen. Ja tietysti isossa kuvassa tässä on nyt niin kuin kyse siitä, että miten meillä on kaikkinensa yksi esimerkki siitä, että miten kokonaisuudessaan me pystytään sitten, millä tavoin tämä rahapelijärjestelmä kehittyy ja haittojen ehkäisyn tehostaminen toteutuu. Että tässä on niin kuin osin ristiriitaisiakin tavoitteita tälle rahapelijärjestelmälle, että halutaan samaan aikaan ehkäistä tehokkaasti haittoja, vähentää haittoja ja viedä tuottoja ylöspäin. Että tässä ehkä tarvitaan enemmän nyt tämmöistä yhteistä keskustelua sitten siitä, että yhdessä voimme sitoutua samoihin periaatteisiin ja päättää sitten, että minkälaisia hintalappuja asioilla on ja missä kohtaa niitä ollaan valmiita maksamaan. Tähän tarvitaan kaikki tahot mukaan. Kiitos. Kiitos. Kiitos Mari perusteellista kommentista. Mä tein nyt semmoisen ratkaisun aikataulun vuoksi, kun lounas menee muutenkin myöhään, ettei myöhästy siitä, niin otetaan seuraavan esityksen jälkeen myös rahapelikulutusta koskevia kommentteja, jos semmoisia on jäänyt mieleen, koska seuraava esitys koskee alkoholikulutusta ja sen jakautumista väestössä. Nämä on tämmöinen esityspari tavallaan. Mennään eteenpäin. Ole hyvä, Janne Härkönen.